Alkoi jo. Noniin. Eli tänään on vuorossa Hapan silakka, Surströmming, Huttunen, Tuominen ja Pelander. Pelander avaa tän rohkeasti. Tarkoitus olisi vetää niin paljon kuin pystyy. Ei vittu! Tuliko tän jälkeen? Niin vittu mikä on. Vittu kuin räkänen nauru. Haista miten paskaa se haisee, hyvin vittu. Nyt laatta lentää sittenkin varmaan. Suolainen. Haisehan Terolle. Noniin, pureskele, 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 pureskele. Meneekö alas? Eikö Jepa mennyt alas? Ei, mitenkään, siellä se on se kala. Pureskele vetää tässä vieressä. Mä Pelander kokeile myös. Ei oo jo Kalleen noin huono. Heität kokonaan vaan. Laitat kokonaan vaan. Kyllä yksi menee ihan varma. Ole, pureskele sen vielä. Toi on hyvä, toi on hyvä, toi on hyvä. Vittu sä oot. Tässä on mulla. Anna mulle se mikä se on kädessä. Tässä mitä mä saan aikaiseksi. Aika hyvin mä sun mielestä on jauhettu, katsokaa. No. Pureskele kunnolla. Nyt jokainen ottaa yhden panan, se palaa silleen, että nielastaa se. Ei sitä saa. Mä nielasin aina. Mene pureskele. Niele. Niin, kokeile niellä. Kokeile. Kokeile niele. Mä nielin pikkasen sitä. Kyllä ajatus saa. Pelkää ajatus. Ei vittu. Pidä nyt. Pidä. Niele. Pidä. se. Pidä. Niela se. Niela se. Itse on huono. Vittu, mä oon kyllä ollut varmaan paske. Jepakin kun mä aina. Mitä maiksi? Kokeillaan vielä kerran. Kuole, mä vielä kerran. Ei, toi oli ihan hyvä mun mielestä. Eiköhän tää riitä. Ja purkkut läppä suussa. No niin, eikä se oo siinä. Riitti. Kiitos se numero.